tervehdys kaikille tosiaan. Mä olen ollut tämän STEPS-hankkeessa mukana ainakin rahoittajan ominaisuudessa aika monta vuotta ja tosiaan tykkään, että tämä on aika vaikuttava tutkimussarja, jonka perään kyllä tuolla maailmallakin aina kysellään ja tuota senpä takia tämä on kyllä semmoinen tutkimusaihe, jota niin kuin haluamme jatkossakin tukea. Ja meillä, jos ajatellaan mihin käyttöön se meillä ministeriössä menee, niin tämän strategiseen kehittämiseen. Eli nämä on nyt niitä, me pyrimme näillä asioilla näkemään sitten niitä kehitettäviä asioita. Ja nyt jos ajattelee nyt tätä päivää, sitä yhteenvetoa, niin aika lailla tietysti te olitte vetäneet tämän meidän strategian kanssa tämän yhteen, eli kuunteli sillä, että ne asiat, joita pitää kehittää, sieltä tuli monta semmoista ihan selkeää ja ihan polttavaakin asiaa, ja yksi se kaikkein tärkeä oli se kansalainen ja sen kansalaisen palvelut ja sen kansalaisen yhteistoiminnan mahdollistaminen sitten sosiaali- ja terveydenhuollon kanssa, ja sehän on tämän meidän strategian tämmöinen niin kuin clue, se on se tärkein asia siellä. Sitten siellä tuli esiin tämä Jarmon esityksessä se sosiaalihuollon tilanne, joka selkeästi kaipaa paljon kehittämistä. Se on se negatiivinen puoli, sitten se positiivinen puoli on se, että miten täällä jossain todettiin, että kun se Viro aloitti puhtaalta pöydältä, niin se pöytä on ainakin puhtaampi sen sosiaalihuollon puolella, mitä se on terveydenhuollossa. Antaa ehkä meille mahdollisuuksia sitten vähän toisenlaisiin ratkaisuihin, että sitä pitää katsoa, että voidaanko tehdä niin kuin enemmän yhteistyössä yhdessä, eikä niin, että jokainen erikseen investoi näihin asioihin, koska niin kuin mistään pienistä rahoistahan me ei tässä puhuta. Tinja toi sitä käytettävyyspuolta hyvin esille. Tätä Lääkäriliiton kanssa yhteistyössä tehtyä käytettävyystutkimustahan on tehty. Tämä oli nyt toinen kerta. Ja selkeästi niin kuin siinä seminaarissa, joka järjestettiin, niin näki sen, että nyt nämä tietojärjestelmätoimittajat olivat niin kuin ihan tosissaan siellä liikenteessä. Eli just se, että mitä tuot esille, mitä tutkit, niin se asia otetaan vakavasti. Että tietysti voidaan sanoa, että tavallaan mututkimushan sekin on siis siinä mielessä, että se kertoo, miltä se tuntuu, mutta se on kyllä aika iso asia. Sen suhteenhan meillä on tarkoituksena, jos vaan rahat riittää, niin laajentaa tämä kysely myös hoitajapuoleen, koska sehän on erittäin iso ja merkittävä käyttäjäkunta myös, jos ajatellaan sitä, että kuinka paljon siellä sitten voi olla sitä ajan hukkakäyttöä, niin se kerrottuna sitten hoitajien määrällä, niin se on aika iso asia. Että tämmöistä suunnitellaan jatkoon. Sitten tämä, mikä tuli niin hyvin esille, tämä vaikuttavuuspuoli, se tuli hyvin tässä Päivin esityksessä, että sitten kun me ollaan saatu sitä käyttöön ja ollaan otettu käyttöön, niin sitten me voidaan vasta ruveta mittaamaan sitä vaikuttavuutta. Ja sehän on se, mitä tuo VM meiltä aina kyselee, kun pannaan rahaa näihin kansallisiinkin hankkeisiin, niin mikä se on se vaikuttavuus, mitä se euroja tai mitä laatua sieltä sitten saadaan takaisin. Ja tähän kysymykseen nyt kiihkeästi koko maailma haluaa vastausta. Me tiedetään, jotka on sitä tutkineet, että niitä oikeasti vaikuttavuustutkimuksia, jos olisi tiukasti euroja mitattu, niin niitä on, jos niitä on, niin niitä on ainakin tosi vähän. Et se on niinku semmoinen, joka kohdistuu sitten uutena toiveena, nyt kun sä avasit sen, että mitäs halutaan. Joudumme sitten epätoivoon, kun mitä kaikkea halutaan. Yksi asia, mihin mä ajattelin kiinnittää huomiota ja mitä oikeasti tulikin Hannelle tuossa sun esityksessä oli se, että nythän niin kuin huomasitte, että Päivi esitteli tuloksia EU-tutkimuksesta, jotka oli julkaistu 2012 ja aineisto oli kerätty se oli 12 kerätty aineisto, niin just ja 13 julkaistu. Mutta kuitenkin, että näette, että nämä kun ne otetaan näillä otannoilla, niin eihän sitä tehdä joka vuosi, koska se maksaa rahaa. Ja sitten se, että kun niitä materiaaleja, niitä täytyy kuitenkin työstää ja täytyy paimentaa. Siis siinä on hirvittävä työ.
Et se väkisinkin tulee suurella viiveellä. Et jos nyt ajatellaan, että 2012 kerätty aineisto ja me katsotaan sitä, toki se on julkaistu aikaisemmin, mutta kun me nyt sitä katsotaan, niin me tiedetään jo, mitä meillä on niin kun 4 vuodessa tapahtunut ihan huikeasti, luultavasti muuallakin. Eli me ollaan aina tavallaan auttamatta myöhässä. Ja siihen sitten tämä jonkunlainen tämmöinen online, en mä tiedä, voidaanko sitä tiedon, niin kuin viittasitkin, tiedonkeruuta ei voida täysin varmaan viedä onlineen, mutta että kaikki, joka voidaan, niin jos se voisi olla sitten online-käytössä, niin se sitten palvelisi tätä tämmöistä tiedon ajantasaisuutta ja olisi hyvä asia. Sitten tosiaan se, että nyt näyttää siltä, että me ollaan niin kuin menty selkeästi eteenpäin. Näyttää, että ne tarpeet, joita tässä tulee esille, joita on sitä kehitettävää, niin niihin me ollaan tässä strategiassa pyritty jo vastaamaan ja me ollaan huomioitu ne hyvin, mutta se kysymys ja huoli, mikä mulla tässä on, että jääkö meillä jotakin varjoon? Onko meillä jotakin sellaisia asioita, mitkä joko nyt ovat jo olemassa tai jotka niin kuin tulee tämän meidän kehityksen myötä, että tarpeet muuttuu esimerkiksi. Rakenteet muuttuu, se me jo tiedetään, rakenteet muuttuu, sitä myötä tarpeet muuttuu, mutta myös sitten tämä ihan teknologian kehitys, kaikki tämmöinen, tulee uusia mahdollisuuksia, tulee uusia tarpeita, tulee myös uusia mahdollisuuksia, että osataanko me niin kuin ennakoida niitä. Niitä ei varmaan tämmöisellä tutkimuksella ehkä voikaan, tai en mä tiedä, voisi ehkä, mitä haluaisit, kansalaisista voitaisiin kysyä, mitä kaikkea he haluaisi tehdä, että kuka meistä niin kuin arvasi vaikka 5 vuotta tai 10 vuotta sitten, että ne niin kuin Ilkka kertoo, että ne kansalaiset haluaisi sähköpostilla viestiä, tai että tämä some räjähtää käsiin, niin kuin se on nyt tehnyt. Eli meillä on siis sellaisia trendejä, jotka niin kuin tulee ja painaa päälle, ja meidän täytyy siinä vaiheessa olla valmiita. Ja tietysti on kauhean onnetonta, kun me tiedetään, että kun me tämmöistä kansallista systeemiä ja tätä valtavaa sote-laivaa kehitetään, niin meillä on aikamoiset viiveet. Eli meidän pitäisi jotenkin pystyä olemaan niin kuin kuulolla, että mitä tuleman pitää, mitä tapahtuu, ja sitten vielä pitäisi veikata oikein, että mitkä näistä trendeistä jää eloon ja muuttuu semmoisiksi megatrendeiksi, mitkä kuolee pois. Et siinä mielessä tämä on haasteellista, tämä kehittäminen. Mutta kaiken kaikkiaan siis tosi iso kiitos tälle tutkijaryhmälle ja esittäjille ja yleisölle tosi hyvästä keskustelusta. Paneeli oli tosi antoisa. Ja sitten mä olin ajatellut, että mä näytän, mistäs mä pääsen käsiksi näyttämään. Sille hiirellä varmaan. Nyt sun täytyy katsoa tuonne. Jee. Tätä innovaatiota ovat muutkin ihailleet. Se on ihan niin kuin sun oma työpöytä. Jee. Mä aion näyttää teille nimittäin mainoksen. Mä löydän sen vaan täältä. Panas nää tota. Toi. Elikkä tuolta joo. 2 seminaarista mainokset. Ootte olleet hyvä yleisö ja sen takia haluan mainostaa näitä. Ensimmäinen aikajärjestyksessä on 27.1. Strategiasta sote-uudistuksen toimeenpanoon on tämmöinen seminaari, joka järjestetään tuolla Unionin kadulla. Sinne tulee videoyhteys. Tuossa on se linkki stm.fi ja tapahtumat, niin sieltä löytyy tämä, siellä on ohjelma ja ilmoittautumislinkki. Tuo iltapäivä on erityisesti tarkoitettu niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoille. Ja siellä on sitten tämmöistä työpajatyyppistä toimintaa, eli ei pelkkää istumista. Ja toinen sitten, mitä haluaisin näyttää mainoksena, on tämä on sitten huhtikuussa, eli vähän myöhemmin tämmöinen live-seminaari, jota STM on tukemassa tämän järjestämistä, tämmöinen perinteinen telelääketieteen seminaari, live-seminaarina. Ja siinä on tämä ensimmäinen päivä, 14. päivä, niin on pohjoismainen päivä, eli saatte esityksiä Islannista, Norjasta, Ruotsista, Tanskasta ja tietysti myös Suomesta. Eli se on semmoinen hyvä benchmarkkauspäivä myöskin, ja varsinkin kun ne ihmiset sitten toivon mukaan kaappautuvat sinne laivalle, shanghaijataan ne heidät sinne laivalle, niin ovat sitten saatavissa koko sen päivän ja illankin vielä sitten keskusteluihin. Eli tämä minun puolesta. Kiitoksia. Hyvää kotimatkaa.